Minä olen Jan Hermans ja minä olen Oravaisten ja Oravaisskolan rehtori. Ja tervetuloa tänne seuraamaan meidän arki. Olen Johanna Maijabakka. Opetan peruskoululaisia 1-5 luokkalaisia suomenkielisellä puolella. Hyvää huomenta, Kette. Hyvää huomenta, Otto. Hyvää huomenta, Gert. Hyvää huomenta, Evert. Keskiviikkona me mennään suomenkielisen eskariryhmän kanssa Puolukkametsään. He ovat meidän kummioppilaita. Ja sitten, joka viikko on ihan tavallinen. Mikä sun nimi on? Kette. Mikä sun nimi on? Gert. Minkälaiset aineet teillä on tänään? Matematiikkaa, historiaa, käsitöitä, ruotsia ja ehkä äidinkieli. Mikä on lempiaineisi koulussa? Liikunta. Ja sinun? Ruotsin kieli. Ja miksi? Koska sit saa oppia ruotsin kieliä. Koska mä tykkään liikuntaa. Meillä on ollut tosi hyvä alku. Meillä on semmoinen tunne, että kaikki opettajat tähtäävät samaan suuntaan. Me haluamme, että tästä koulusta tulee tosi hyvä koulu. Meillä on 2 kieltä, mutta meillä on vain 1 koulu. Se on meidän tavoite. Opettajan näkökulmasta työskentely täällä on mukavaa. Tällä hetkellä meillä on pieni luokka. Kuitenkin haastetta sillä tavalla, että on 1-5 samassa luokassa oppilaita. Se, mikä on ollut haasteellista, on saada kaikki toimimaan. Meillä on yli 50 eri lukujärjestystä. Ja pitää muistaa, että ennen meillä on ollut vähän yli 10. Kävikö joku marjametsässä? Ei. Kävikö joku pyöräilemässä? Joo, ei. Se on nyt syksy, kuulkaa. Huomasitteko, kuinka kylmä oli tänä aamuna? Tosi kylmä. Mun piti ottaa aamulla auton lasista jäätä pois skrapalla. Oli ollut niin kylmä.